ihan jäätävä. Joo, joo. Minä. No annan se vaan mennä. Tos oli isompi. Kolmas on vielä tossa. Aika nätti, aika nätti. Long time no see, no ABC. Samulin kanssa pitkästä aikaa kalaa ja tänään ollaan menossa meidän sissipaatilla. Eli kyseessä on tommonen pienempi lätäkkö. Kirkasvetinen Ahvenjärvi. Tänään olisi tosiaan tarkoitus perehty. Ota. No, onko siellä moottori kiinni? Pohjassa. Sehän jäi siihen. Aa, kyydis olla. Tänään perehdytään tosiaan kirkkaan veden ahvenen kalastukseen. Niin kuin näette, niin aivan kristallinkirkasta vettä. Siinä meinattiin vetää jo heti ympäri veneessä. Ei mitään, nyt lähdetään järvelle. Onpas se mukava tää on taas. Pikku Jonbolti kyydissä. Tää on paras. Siellä siintää. Ahvenkarikot. Mikä tota, kui iso ahvene me tänään saadaan? 4-7 pitää saada ainakin. 4-7. Mä ajattelin kyllä, että jo, no, 3-7-3-8 voisi olla semmonen, mutta jos saatais semmoista vähän määrää, niin se voisi olla kova. Kova homma ja tänään tosiaan varmaan vähän mikrojikataan, joudutaan käyttämään pieniä jikejä, kun tällaisella järvellä ollaan, missä on todella kirkas vesi, niin pienet jikit toimii usein, ainakin täällä on toiminut, niin otetaan mikrovapa käyttö. Ai. Samulilla on glass. Siinä on ykkös tykki heti valmiina. Kata. Pieni sädi. Onks toi 4,5 senttiä? Oh. No. OBS. Joo. Katsotaan vähän kalastusta, kun päästään ton pelipaikoille, millaisesta aloitetaan. Siellä on puun juuressa on tota syöttikala. Näytäs vähän. Siinä on pieni tahven parmaa säässä, siellä on syötti. Joo, siinä on pientä petoa ainakin. Taaren reunassa, aika jyrkkä penkka, tossa on vielä 6 metriä meidän veneen alla vettä. Kato siellä pari. Tuolla on lisää, kato tuo parta sieltä ensin. Kato vaan. Tossakin näkyy, katsotaan saada näkymään, mutta tuolla parven seassa, niin äsken näkyy kalaa. Tuolla reijäs. Tuossa on reikä, niin siellä tietää, että siellä on ahven jaa. Joo, siellä näkyy. Siellä on ahven jaakaamassa sitä. Mutta kun keulista vetää. Keulista vetää ja heittoa. Heittoa sinne. Mä aloitin nyt kalastaa tommosella 5-senttisellä, ihan pienellä 5-senttisellä small fish paddle tailillä. Sitten tommosella wolframin jiki päällä, tungsteenilla. Ei mun pitää muuttaa. Ottako heti? Mikä ihan jätti. Se ruoka. Painaa nätisti. Oi, on se nätti. Nätti aamen teet heti. Heti ekalla. Siitä on vielä parempi. 10 metriä. Niin. Nappasko siihen OBC? Juu. Rannassa. Joo. Tuolla näkyy ja kato 6 metriä ihan tossa. Ja mulla siinä jos jossain. Mitä hittoa ei ole? Kato. Se on iso. Se oli iso. Mä heitin sen kanssa. Kuinka se tulee vielä. Se on 8 metriä. Meni yli. Ei se haittaa, se valuu siitä. Mitä siellä on? Mitä hittoa? Otti siitä. Nyt on iso. Onko? No en mä tiedä. Ei tää mikään iso. On, no niin. No mikä, ei se ollut se kala, ei, mitä sä luulit? Ei, tää tuli jostain ihan muualta. Ja mulla menee tuolla jossakin, tää on kunnon sääntö. Mulla oli pullet porkit siinä avautumassa. Ei kerin.
Enpäs näytäkään kameralla, mikä se oli. Se oli Pro Release, se oli hauki. Eli Pippi Longstep. Puun vieressä tulee ankala. Ottiko? Nyt on hyvä ahven. Ei oo ahven. Onko ahven? Keulis päällä. Ei varma. Häh? Onks varma? Onks sata varma? Kato, on se hauki. Noniin. Se samanlainen kuin meikäläinen. Ui, kato mikä toinen hauki perässä. Tuliko? Joo, kato, se pyörii tossa ympärillä. Saaks mä se sit? Kato, mulla on kala. Onks se vie siinä? Katsotaan, käykö se kiittoon. No, äsken, äli taas näkyy. Kato. Pyörii liian. Katsotaan, ottaako se mun jiki. Mä en tiedä, yrittikö se käydä vähän nappaa? Se oli vähän isompi meillä. Yrittikö käydä snappaa ne hukkiin? Kato, siellä on haavi täynnä ahvenia. Siinä on iso ahveni, kato. Kato tuohon. Lähettäne, että niitä ahvenia. Kato, nyt otti. Ottiko? Joo. Mikä se on? Oi! Oi jumma. Juppelukki. Noniin. Se pyöri kattelee tätä. Kunnon seku. Olis varmaan halunnut napata vähän ylhäällä. Olis varmaan halunnut vähän. Tässä sulla on pari pullakalaa. Näis oikeesti hyviä, kun hommais se lihamylly. Jes, irtos. Onko? Mikä nyt on? Onko varmasti? Onko hyvä? Olis kamera? On kameraa päällä vielä. Ei kovin iso on, tai siis on hyvä koko. On se nyt hyvä, plus 30. Hyvä. Mistä sait? Pilki. Tuli perässä. Kato, siinä on. Hyvää sekoilua täällä pikkuveneessä täällä touhulla. Mä pääs kuvaamaan. Kato. Onks tää kala? Vittu iso. Kato. Ei jumalauta. Ai jätetään vaan pippi. Mikro. Ja mikro hauki. Nyt irti siitä sitten, se on tuolla vielä tolleen. Alright! Näytä pari flippiä vielä, yks. No niin, älä sit näyt, tuu tänne näin. Kato, temput teki meikäläisen radolla. Ravul. Täällä tarvis antaa vähän sytkäri. Tää on mun ottipeli, en mä haluu vielä menettää tätä. Tää on antanut hyvät kalat. Yleisesti. Yleisellä tasolla tää on aika syöty. Liven ruudussa näkyy heti tota äsken. Pari pökälettä tuolla. Tuolla näkyy noin kaksi. Aurinko häikii vaan. Iso ahveni. Katotaan tota. Ai ku klassi. Klassi toimittaa. Onko kilon? Se OP ja pistäs pieni pose. Aika nätti pörri. Oi. Ai. Se on nätti. Se on nätti. Se on lähellä 40 senttistä. Heitä se siellä. Jacki. Niin kuin sanottiin, kalat ne vaan kasvaa. Kalat ne vaan kasvaa. Ohoja. Ei. Flipidi flippi. Hoppa. Kato. Posenko mäkin. Nätti lappu. No isännän kalaa selvästi. Hyvän kokosta. Milloin oli nälkä? Se tuli pitkä niin matka. Oli. Aika ihmeellistä, että tää rapuki toimii tuolta ihan välivedestä.
Kalat vaan ison meikäläisten haavissa. Se on ruoka. Ai ai. Se on kinkraali. Oi oi. Onpa iso porkka. Onpa porkka. Puori. Tulla. Lisä. Kato minkä kokonen. Joo, äkkiä, tipota tipaksi. Ota kyytiin. Noniin. Se on hukki time. Ottiko? Otti. Hyvä. Kato nyt. Onko iso? Oho. Nyt on muuten sit iso. Onko? Se ottaa oikein siimaa. Kato. Onko haavikala? Kato, aika sama koko siimaa. Onhan sulla isompi. Kolmas on vielä tuosta. Aika nätti. Joo, hieno. Siinä oli kolmas vielä. Noin. Nyt on huga. Toisen, mikä ei pääs karkaan päästä. Meillä on tää operoiminen tänään vähän ahdasta, kun me ollaan tässä pikku venes. Kyllä. Ollaan sieltä jotain saatu. Mitäs sä niillä nyt teet? Laitetaan kato verestymää tohon. Meillä on tuolla toi kylmä laukku. Niin annetaan niillä pieni pamppu päähän ja verestetään. Saadaan puhdasta filettä eli lähiruokaa. Näytä siellä pari isoa kameraa. Vielä kyllä siinä pari komiat pöllyrät. On hieno kokoista. Siitä otetaan, tainnutetaan ja sen jälkeen sitten vedetään pilli auki. Sen jälkeen ne menee kylmälaukkuun. Onks toi sun vai mun? Mun. Sun on tossa. Mun niin. On. Kato, nyt on iso. Nyt toki. Ottiko? Se tulee toinen. Toinen on sun perässä. Toinen on sun perässä. Näetkö sä? Se on siinä sun perässä. Ei oo, se on kala tai joku. Mutta anna, mä yritän. Hyvä. Ei ollut kaikessa. Mä yritin seurata sitä just, et ois saanut. Kyllä ne sieltä ottaa. Pieneen jiki. Vedätkö sä vielä sen 4 puokki OB? Joo. Tulis jo. Nyt ottaa. Nyt ottaa. Ei. Otti se. Tuli niin lujaa vaan vastaan. Toinen tulee perässä. Joo, näitä siihen toiseen. Ota se toinen siitä. Taas siis ihan pieni. Kai. Onko? On, tää on ihan sintti. Sintti? Ei mikään sintti on. Ruokan. Mulla on vielä jossa toinen lähtis tästä. Mulla on nyt tosiaan tämmönen uusi transparent runko, niin kuin näkyy, niin se on tommonen läpikuulto runko ja pieni musta selkä. Nyt on parvi. Nyt tuli lisää. Tuli. Joo. Tiputa. Ne ottaa siitä. Kalat on ihan se. Ottiko? Onko hyvä? Ruoka. Oli sanomassa, että tää on vaan vaikea. Onko päivä suuri? Ei. Tää on vaikea tää kalastus, kun ne kalat on tosiaan kaikki tuolla ihan välivedessä. Niitä joutuu vaan ronkkiin tuolta luotaimen avulla. Ei oo oikein mitään muuta mahdollisuutta. Sitten ne on tommosessa aika pienissä yksittäisissä parvissa, mitkä pyörii tää syöttikala ympärillä. Jätäkö jumputtaa? Et tapaakaan jumputus päälle. Ai! Oh, se on iso. Oi. Oi, nätti. Oi. Nätti. Alkaa kala kasvamaan. Kyllä. Hyvä pötikkä. Sinne vaan, meidän sumppuun. Se oikein tuli tolleen vauhit sieltä. En tiedä mitä äsken tapahtui. Kamera ainakin sammui jotain repairing faili, mutta en grabbarna. Rapu nappas nyt tommonen. Ai hieno. Pistä tässä ton meidän karkkirasia. Siellä on aika hyviä affanaa jo. Niko näki ton rapun. Neiskiko sikalimppu. Kato mikä. Kato, eikö onko se hau? Mä heitän siellä kauheen hauki. Mikrovapa. Katsotaan, näkikö se jo? Kato mistä tulee. Mikä toi on? Hauki pystys, vaan se on iso. Nyt ottaa sun vehkeeseen. Nyt on sitten. No niin. Siellä on mun siimakiiviä.
nyt on sit, kato ei mihinkään. Mä yritän ottaa se yhteisvoima, mikä mulla on siellä. Ai. Nyt voi olla aikamoinen pölli. Näitkö sä miten iso se oli tossa ruuduski? Mitä? Näitkö sä miten iso se oli siinä ruuduski? No näin käy. Näin käy. Näin käy. Näin kai. Kato, tää on siis... Juu juu. Tää on ihan hirveä kokoinen. Niin kyllä se on metrikala varmaan. Jännitetään. Kato ku se ei. Pikku hiljaa pumppaat se ylös sieltä. Onko se lähellä pintaa? Ei. Ei ainakaan näy mitään. Mä annan sen vaan mennä. Mä haluun vaan nähdä se. Se riittää. Noniin, taas lähtee. Ei se tuo. Kato, pieras. Samuli väsyttelee siellä. Aika iso haukea, nappas äsken. Katsotaan mikä siellä tulee, kun ei ole edes näkyviä tullut. Vapaa ihan kaksi kerran. Aika pitkää on jaksanut. No niin, nyt tapahtui jotain. Ihan kuin siima poiken. En mä voi tiukemmalle enää laittaa. Oikein rutiseen toi siima. No katsotaan mikä sieltä tulee. Jännittävä. Mihin me se otetaan? En tiedä. No mihinkään haavi ei ainakaan mä kato sitä. Ihan hirveä. Se on varmaan joku 1,10 metriä. Kato. Oikein kunnen kato, mikä kokoinen. Merten mörkö. Veri vähän sitä pintaa. Kato sitä. Ei morro. Kunnon krokotiili. Ehkä saksa se liplokki silleen kunnon. Vaataks mä vai haluan saksaa se? Ehkä sä, jos sä saat sen. Joo, no tässä kamera. Mä joudun nyt toimittamaan haavimiehen hommaa tää Samuli kalalla. Kattokaa tätä korjasta. Ihan jäätävä. Siis tää on joku 1,20 metriä varmaan. Joo. Pitäisköhän sit ottaa nopea mitta? No mitä me otetaan? Juu, juu. Minä. Ei! Ei otettu mittaa. Siin lähti. Vittu minkä koko. Oli aika iso. Niin oli. Aika iso se oli. En tiedä. Iso kun metri 15. Joo, kyllä täällä isoikin hauki näköjään. Hauki mamma! Sattu ihan pieneen. Jaha, ja sieltä lähtee taas vähän meidän äskösiltä saalilta, niin taju pois ja verestys, tai taju lähtikin jo. Aika komea könttiä, näytäs vähän sitäkin. On kyllä. Se on tommonen vajaa, en yhä 40, mutta aika lähellä. Yli 3 femmaa. Vähän ylitti, aika hieno. Tää oli tämmönen tiivistunnelmainen rintakamerapätkä. Tohinaa ja ahventa ja haukea, mutta... Tämä oli tällaista tällä kertaa ja seuraavaksi vähän jotain muuta. Syksy lähenee, niin saadaan ehkä meritaimentakin jossain kohtaa näkyviin. Toivottavasti.